mietittiin Askissa, että tekisinkö arkimeikkivideon. Niin sen mä sitten toteutan tänään. Ja tähän mun arkimeikkiin sä tarvitset meikkivaihdetta. Nyt mä käytän tällaista pientä. Sitten sä tarvitset siihen, ainakin mä käytän Avonin helmipuuteria. Ja sitten Dermosolin myös sen hellyttävää puuteria. Mä käytän siihen lumiväriä. Ja tää Babylipsin Berry Bomb huulirasvaa. Eli ihan ekana otetaan tää korkki auki ja laitetaan tätä. Mäpäs teen nyt näistä. Mä useimmiten teenkin. Eli mä pistän aika paljon tähän sieneen tätä vaihdetta ja sitten levitään sen mun naamaan. Nyt se vähän näin. Ei ole tehdä ruskeita. Vähän siksi tykkään valkoisesta. Joo. Ja sitten niin. Ja sitten pistetään tää helmipuuteri. Ja sitten mä vaan tuputan tällaisella jännällä sudilla, tai mikä tää on, tällaisella litulla. Mä teen aina puolet naamussa eka, eli niin teen tähän sellainen niin jakauman, että sitä näkee. Vaikka sitä harvoin edes näkee. Ja normaalisti mun arkimeikkiin kuuluisi myös lipsiväri, mutta se lipsiväri on Oriflamen ripsiväri, mutta tää on sitten näköisesti. Sitä mä en nyt käytä. Ja harvoin koulussakaan käytän, että tää on mun perusmeikki, että mä aina pistän kouluun. Ja sitten mä pistän tätä Dermosolin puuteria. Vähän ihan omasti. Siis tää tuo tällaisen jännän pinnan tähän meikkiin. Ja wow. Nyt pistän tätä väriä. Pistän tätä vaaleita tästä. Tätä ihan väristä tänne yläkulmaan. Et vähän jotain sävyä. Sitten kun mä oon laittanut sitä, tasoitan sen vielä sormella. Sitten viimeisenä kohokohtana pistetään ja tähän siis tuotan jännän violetin sävyn näihin huuliin. Ja siis normaalisti tähän myös kuuluisi. Mutta nyt mä sitä pistä. Ja nyt mennään viimeiseen vaiheeseen, jossa mä kerron seuraavan videon aiheen ja jotain tiedotusasioita. Ensimmäinen tiedotusasia on, että menette tilaamaan YouTubesta Nea Huvilan. Hän on minun luokkalaiseni ja sillä on niin hyvä ääni, että mä kuolen siihen ääneen. Se on niin kaunis ja sellainen ihan sika ihana. Ja sitten sellainen tiedotusasia, että seuraava video on sitten luultavasti se kiusaamisvideo tai sitten lauluvideo. Mä en tiedä vielä, mutta ehdottakaa kumpaa te haluaisitte.
tonne, tai Askiin, joka on se on tämä. Sitten Snapchatissa voi ehdotella, Snapchat on tämä. Sitten tuolla Instagramissa, joka on tämä. Ja sitten muita mulla ei kai ole. Ei, mutta jos mä nyt jotain unohdin, niin käydään katsomaan tuosta tiedotusboxista. Siinä on kaikki infot tästä videosta. Mut jos tykkäsit, panna peukut ylös. Jos et tykännyt, pistä myös peukut ylös. Nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti huomenna. Moi moi! Joka tulee toivottavasti joku päivä. Moi moi!